Moi, tervetuloa. Nimeni on Maija Paulamäki ja olen Helsingistä. Tässä on Candya, hän on Meksikosta ja me olemme Balance Bodyn kouluttajia. Candyn kanssa tullaan tekemään hanging back Cadillacilla ja muista, tämä on liike, jota et saa tehdä yksin kotona. Okei, Candy, ready? Candy nousee nyt varovasti Cadillacin päälle, pitää varoa, ettei hän lyö päätä tonne. Ensin hän mittaa käsivarsillaan mitaan, että saadaan kädet oikeaan kohtaan ja sieltä hän asettaa ne olkapäiden kanssa saman linjaan. Hän istuu alas, hold a second, istuu alas, menettää olkapäiden tuen eli antaa lapaluiden liuka ylös ja sitten vetää lapaluut vahvasti alas. Scoop the belly, kiitos, ja sitten oikea jalka, avustan hänet tänne fashin sisään ja vasen jalka ja siellä ollaan. Everything okay? Sisään hengitys, prepare. Ja ulos hengitys, scoop your belly. Ja rullaa nikamalta ylös artikuloiden lankaa. Sisään hengitys, kaunis taakse taivutus. Ja ulos hengityksellä nikamalta kontrolloiden takas alas. Sisään hengitys. Ja ulos scoop your belly. Hän painaa jalkoja fasia vasten, että saadaan takareidet mukaan. Sisään hengitys. Ja ulos hengityksellä rullaa nikamalta takas. Last one. Ja tämän jälkeen me tullaan jäämään push up asentoon. Ja ulos hengityksellä plank position. Sisään ja ulos. Go, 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 girl. Ja alas. And by control, hän rullaa takas alas. Right leg away. And then left leg. And release your shoulders. Thank you. Nyt me vaihdetaan Candyn kanssa paikkaa. Now we're gonna switch up. So Candyllä on tosi kaunis ja kaareva selän taivutus. Ja mulla itsellä on taas tosi suora ja jäykkä selkä. Nyt nähdään, että miten tämä liike vaihtuu, kun tulee toinen tyyppi sen tekemään. Okei, so eka mä mittaan käsiä, varsin mitaan täältä. Sitten minä asetan kädet tänne. Istun täältä alas. Liutan lavat paikalle, että olkapäät on tuettu. Ja sitten tulee eka jalka fashiin ja toinen jalka. Tärkeä painaa kantapäitä vasten fasea, josta saadaan takareet aktiiviseksi, että ne tukee polvia. Sisään hengitys valmistaa ja ulos hengityksellä vatsa liukuu sisään. Häppyluu edellä rullaa nikamalta taakse taivutukseen. Sisään hengitys yläselkään. Ja ulos hengityksellä leuka sisään. Ja kontrolloidusti alas. Yksi vielä. Ja sitten punnerrukset. Ja punnerruksia voi tehdä niin paljon kuin haluaa. Ja sitten pois. Kiitos, Candy. Yes. High five. Kiitos.